jättää aina semmosia käyntitarpeita. Se oli puolitoissa. Kuvitteliko sä, että vanha ihminen jaksaa mennä itse? Niin juu. Itse hankin. Aalikin tuottaa. Niin mä en tiedä, että tässä noita. Näkin on 7 kyllä käynyt. Pitää ymmärtää. Joo, mä tuun. Mä en tiedä, mihin sä meet. Mä selvitin. Markku, tuomitko kaikki? Joo. Istu siihen alas. Mä tuon haukkaan. Istu siihen portaalle. Siihen portaalle, niin se on aika mä tuohon se isä haukkaan. Laitapa sitä pienenä sitä lihaa. No niin, kai sekin. Joo. Se oli yhdessä aamupäivä Yhdysvaltain aikaa. Joo. Joo, oli. Mutta kyllä, mullakin on aina hämärä siinä, kun puhuu siitä. Jotakin kastiketta, sä oot laittanut niin punakasta. Me emme ole henkilökunta. Ei tarvitse kuvata. Sinne ei ole paljon kattomista. Olikö yhtä hyvän näköisiä? No periaatteessa. Ei ole paljon muuttunut. Joo. Tämä luulet aika paljon. Tästäkö Joopola viiksi? Niinkö? Joo. Niin, mutta sinne ei saa tulla näitä. No, ikkäistä, kun yksi, että sinulla oli
Sitten kun sä katsot tuo toinen vähän erilaiseksi. Niin kuin keväällä ja nyt toinen täyttää syksyllä, niin on yhteiskoululla. 120 vuotta oli. Niin, Vilma siellä tarvitaan. Se oli hauska.